Olen Pirjo Huvila ja olen toiminut 30 vuotta rautatiearkkitehtina ja ollut nyt 3 vuotta eläkkeellä, mutta esittelen teille tänään Helsingin rautatieasemaa ja varsinkin sen tornia. Asema on käytetty jo 1912 osittain keskeneräisenä. 1915 isot odotushallit toimivat venäläisenä sotilassairaalana tilapäisesti. Ja viralliset vihkiäiset on todellakin ollut vasta 1919. Että on aika mahdoton sanoa, koska asema on valmistunut, mutta nyt me vietettiin 100-vuotisjuhlia tämän vihkimistilaisuuden mukaan. Rautatieasemille rakennettiin usein torni, varsinkin Euroopassa suurimmille rautatieasemille. Ja senhän tarkoitus on olla maamerkki kaupunkirakenteessa, jolloin sitä kohti on helppo suunnistaa. Ja toisaalta tornissa on ollut kello, niin kuin Helsingissäkin 4 ilmansuuntaan, koska kello oli ensiarvoisen tärkeä junaliikenteen kannalta. Suomessakin siirryttiin yhtenäiseen ajan mittaamiseen rautateiden myötä, koska se oli ensimmäinen liikenneväline, jolla oli aikataulut. Helsingin rautatieaseman suunnitteli arkkitehti Eliel Saarinen ja asemaa pidetään yhtenä hänen päätöistään. Saarinen kehitteli varsinkin tornia hyvin pitkään. Se kilpailun voittanut työ ja sen torni muistutti hyvin paljon Kansallismuseota. Se oli suippokärkinen ja hyvin kansallisromanttinen. Ja Helsingin aseman myötä tämä Saarisen lempiaihe, torni sai sellaisen muodon, mitä hän sitten käytti hyvin paljon myöhemmin muissa arkkitehtuurikohteissaan. Helsingin rautatieaseman tornin huippu symboloi maapalloa, jota kannattaa 4 siipipyörää. Siipipyörähän on rautateiden symboli kansainvälisesti joka puolella maailmaa. Aseman torni oli korkein torni Helsingissä hyvin pitkään sen rakentamisen jälkeen. Alussa, kun torni valmistui, sitä on käytetty näköalatornina. Ylhäällä on 4 parveketta, joista voi katsella Helsinkiä ja sen rakentumista jokaiseen ilman suuntaan. Ainakin ensimmäiset 4 vuotta, kun torni valmistui, tuolla alhaalla myytiin pääsylippuja ja ihmiset sai tulla tänne ihastelemaan Helsinkiä. Helsingin rautatieasemahan on rakennettu suomalaisista materiaaleista, joka oli sen ajan arkkitehtuuritrendi. Julkisivuissa on käytetty Hangon graniittia. Koristeosissa on hyvin paljon kuparipeltiä, jotka on koristetaottuja. Ja torninkin ylin 15 metriä on päällystetty tällä kuparipellillä. Torni on 48,5 metriä korkea mitattuna katutasosta ja kellotaulujen strategiset mitat on halkaisija on 3,3 metriä ja suurempi viisari on 1,5 metriä ja painaa 60 kiloa ja pienempi viisari on metrin ja painaa 40 kiloa. Ensimmäinen kello on tullut torniin 1920-luvulla. Ja se oli mekaaninen kellokoneisto, joka on tällä hetkellä nähtävissä Suomen kellomuseossa. Mekaaninen kello toimi niin, että punnukset nostettiin kammella kerran vuorokaudessa ylös. 1930-luvulla tänne tuli ensimmäinen sähkökoneisto kelloon ja sen myötä aina uusinta tekniikkaa, mitä on ollut saatavilla, koska se, että aseman kellot ovat oikeassa ajassa, on ihan elintärkeä tälle joukkoliikennevälineelle. Kellotaulun numerot ja viisarit olivat
valaistuja jo alusta pitäen, mutta tässä restauroinnissa niihin laitettiin nyt modernit LED-valot, että ne näkyvät tässä nykyisessä kaupunkivalosaasteessa illalla. Ensimmäinen korjaus koko tämän elinkaaren aikana oli alle 10 vuotta sitten. Ja siinä yhteydessä nuo alkuperäiset kupariset kellotaulut puhdistettiin. Ne olivat hyvin mustuneita 100 vuoden kaupunkiliasta ja niistä tuli todella ihan eri väriset tämän konservoinnin myötä. Siellä on myös tällaisia pieniä neliöitä, jotka oli minuuttien osoittajia siinä kellotaulussa, niin kun niistä konservoitiin pois se musta patina, niin ne olivatkin kullattuja alun perin, joka nyt edelleen näkyy siellä niille, jotka osaa sitä katsoa.